vois käydä trollaa Facebookin täyteen. Infisai pimpi. Inna kuuntele, kun vittu sä juot, sit sun naama tulee tunnottaa. Onko sulla se fiilis aina, että naama on vittu tunnota? Kaikkea tunnottamia vittu. Se ei mikään tunnu missään. Ei, sori, mulle ei ikinä käynyt niin. Ei oo edes naama oo tunnoton sulla. Niin, juot ihan pituusti. Sitten se tunnu vaan naamaa. Hei, äsken sä sanoit, että se on vaan 19% eikä se tunnu missään. Nyt sä oot ihan huumalas. Mua päin joku pullo. Buja. Mä tiedän, kaikki vähän sekasit tänään. Mulla on yleensä tällainen fiilis, kun mä oon tiedät humalas. Son, father, I am homosex. Kumpi sä innosta oot? Mä oon se, joka paskantaa siihen. Niin mä ajattelinkin. Mut hei, sun sormet haisee paskalta, ei mun. Lala. Laittaa väärää reikää. Eikä laittanut, kun se luuli saanut se sormipimppiin. Mistä kiusaatte tätä? Tää vittu on se kuvamoja vaisa. Lähtee karkuun niin hyvä. Ei tarvii välittää, että tappaako itsensä samalla. Mitä Ninnin Sippoja aito kuva? One false move and your history. Onks se Ninnin Sippoja kuva aito? Miksi ne kiusaa ne eikä aitos? Oi Robert.